HD Vermon ravikoulun nimikkolähtöä. Ryhmä ajoi lämminverisille 1620 metriä enintään 150 000 euroa tienanneille. Kaikki 8 valjakkoa lähtöauton siivekkeiden takana starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään. 2 Skyfall Shine leikitellen nappaa johtopaikan. 3 Nordlexus välittömästi sen kantaan. Toiselle ensimmäiseksi 4 Comilton ja karteessa 3. 5 Quickwald. Sisälle 3. 1 Konnisisu. Sitten toista rataa juoksevat seuraavina 6 Vaasa Warrior, 8 Star Moschino. Porukan perälle peruutteli 7 Let's Take a Selfie ja sen eteen vaihtaa vielä sisälle 8 Star Moschino. Suursuosikin tahtiin tullaan. Vermon ravikoulun nimikko lähdössä Toto 65 avauksessa etusuoralle 2 Skyfall Shine ja Hannu Torvinen kellottava avauspuolikkaan 11.1. Johtovarinnalla 5 Quickwald, laukkanumerolle 3. ulkoa 6 Vaasa Warrior. Johtavan takana 3 Nordlexus, toisessa ulkona 4 Comilton, sisällä 3. 1 Konnisisu, 3. ulos nyt 7 Let's Take a Selfie, 4. sisällä 8 Star Moschino, porukan hännillä lyhyesti laukannut 6 Vaasa Warrior. Viimeistä kertaa samalla jo takasuoralle 2 Skyfall Shine, 5 Quickwald kärkiparina johtavan kannassa 3 Nordlexus juoksuun tulee jälleen tempoa lisää 1000 metrin väliaika 10.6. Toisessa ulkona 4 Comilton, sisällä 3. 1 Konnisiso ja 3. ulkona 7 Let's Take a Selfie ja siitä päätöspuolikkaalle. Sitten viimeinen pari 8 Star Moschino ja 6 Vaasa Warrior laukkaa toiselta 5 Quickwald, näin toista rataa etenee lähemmäksi johtavaa 4 Comilton. 300 metriä maaliin, 2 Skyfall Shine, nyt laukkaa 7 Let's Take a Selfie, rinnalla haastaa 4 Comilton, johtavan takana on 3 Nordlexus. Johtopaikalla 2 Skyfall Shine ja hyvän haasteen heittää 4 Comilton. Skyfall Shine, Comilton, Nordlexus pussissa. Skyfall Shine puolustaa, Comilton hakee raviaan laukkaa, näin voittoon 2 Skyfall Shine. Neljätoista viimeiset 500 metriä, reilut 10 minuuttia lähdön 5 esittelyyn. Lähdön 4 voittaa 2 Skyfall Shine, Hannu Torvinen 11.6.
esittäytymässä neljännen lähdön Verman ravikoulun nimikkolähdön johtopaikalta voittanut kakkonen Skyfall Shine. Hamkari Oy Härmästä omistaa Markku Nieminen valmentaa ja Hannu Torvinen istui voittajan kyydissä. Hannuhan tuore 2000 voiton kuski. Lämpimät onnittelut, 11.6 voitto tulos, kasvattaja myös Hamkari Oy. Hannu Torvinen, Skyfall Shinen voitto näytti todella helpolta. Tavallaan helpolta, kun Komtuf laukkasi vierestä. Anteeksi, Kom Milton. No joo, että ei, vaikka niin kuin voittoaika on tosi hieno ja kaikin puolin näin ja meni sillä lailla, asiat meni hyvin meidän kannalta, mutta ei missään nimessä niin kuin ihan parasta hevosta kuitenkaan, että vähän tuntuu, että jossakin, että ei ole ihan niin hyvän tuntunen nyt, mitä oli tuossa muutamia lähtöjä sitten, mutta totta kai kaverin laukka oli meidän onni, että mun mielestä ehkä Milton olisi varmaan mennyt ohite tänään, mutta sillä lailla välillä pitää käydä turki. Joo, näytti siltä, että Comilton tulee sieltä takaa lujaa ja pistää kunnon haasteen teille, mutta sen ravi vaan riitettävästi hukkusi. No joo, että Milton on hieno hevonen kanssa, että ei sillä lailla olisi ollut häpeä sillä lailla hävetä sillekään, mutta tosiaan kiva juttu, että voitettiin, että tosiaan tuntui tuossa viimeinen 50 metriä, että kyllä meillä niin kuin piti vauhin, mutta ei pystynyt vastaamaan millään siihen Comiltonin rynnistykseen. Hei, sä oot tuore 2000 voiton mies. Nyt sulla on jo 2012 voittoa. Viime viikolla Tampereelle tuli 2000 voittoa täyteen ja nyt mennään kovaa vauhtia 3000 voittoa kohti. Miltäs tuntuu? No siis joo, totta kai tuntuu hienolta, että se, vaikka se nyt on niin kuin vaan yksi voitto muiden joukossa, mutta tavallaan sillä lailla hienoa, että on pystynyt niin kuin semmoisessa lajissa, mistä tykkää ja mitä haluaa tosissaan tehdä, niin pystynyt onnistumaan noin hyvin. Että totta kai iso kiitos niin kuin kuuluu kaikille taustajoukoille ja yhteistyökumppaneille, että niillä on kuitenkin niin iso rooli meidän elämässä kuitenkin, että ollaan lähellä se 300 päivää vuodessa kilpailemassa, niin ne on ihan kultaakin arvokkaampaa ne, että ne hoitaa sitten kaikkia semmoisia asioita, mitkä itse ei välttämättä kerkiä hoitaa. Se on vähän niin kuin formulakuskielämä. No se on vähän semmoista joo, että tietysti niillä formulakuskilla aina on se melkein sama auto, että meillä vaihtuu, että muuten mutta tosiaan paikasta toiseen joka päivä, niin mutta semmoista se on ja kyllä mä edelleen tykkään kilpailla ja mukava aina tulla raveihin, että ei ole mitään probleemaa. Muistatko vielä sun ensimmäisen tartti, se on ollut vuonna 2008? No siis muistan tosi hyvin sen, että se oli Jyväskylässä, oli se lähtö ja meidän oma hevonen oli Viri Aaroni oli se hevosen nimi, semmoinen musta Suomen hevonen, että se oli ensimmäinen startti sitten ja ensimmäinen voitto tuli sitten siitä lähöstä, että sitä aina jälkeenpäin vähän miettii ja kyllä se näkyy vieläkin videokirjastosta, että sitä miettii, että ei se ajaminen ehkä tuntunut niin sillä hyvältä, että se meni vähän niin kuin vahingossa se voitto, mutta totta kai hienot muistot siitäkin ja tosiaan, että ollut sillä lailla onnekas, että on päässyt kilpailemaan paljon hyvillä hevosilla jo silloin nuorempana. Siitä sai varmaan sellaisen kipinä, kun heti tuli voitto omalla hevosella, että tämä on mun juttu. No siis joo, että sitten tietysti toinen startti meni kyllä pieleen, että senkin mä muistan hyvin, että mä olin Turussa ajamassa, niin ei tuntunut, että se ei tuntunut enää niin hyvältä se ajaminen siellä, mutta tosiaan, että kyllä sillä lailla hyvä startti ollut kyllä tähän, niin kuin, tähän raviurheiluun, että kaikin puoli ei ole mitään probleemaa. Hei, oikein paljon sulle onnea ja täällä on tämä pullo, joka on muutaman viikon sinua jo odottanut, 2 viikkoa täällä. Nyt saa sen ojentaa sulle. No niin, kiitos paljon. Tuloeristys 2 Skyfall Shine, 1 Konni Sisu, 3 Nord Lexus, 2-1-3. Vielä Skyfall Shine, Hannu Torvinen kunnia kierroksella.
3 minuuttia nyt aika esittelyyn. Toto tuloksiin seuraavaksi. Kaksi Skyfall Shine voitti neljännen lähdön, kerroin 1.40. Sijakertoimet 1.18, 2.09 ja 1.66. Kaksari kerroin 6.18. Toto 6.5. vaihto 141.218.24. Skyfall Shine rivin pankki 72 peliprosentit ja lähtöarvo 6.5 tasan euro. Kaksi minuuttia esittely.